지금 나온 내 한국자 이승택의 역 대결이 사실 야 몸이 보여줬던 대로 그거 원하는 말이야 아까 관계 있는 말이라던가 야 나 넓은 나오던 때 이제 믹스시다 이래서 그만이란 lähteä suoraan asemaan. Kannattaisiko sinun mainita näistä kameroista? Ai niin, joo. Tosiaan nyt, mikäli tänne tulee sitten rannanvaihtajien, niin tiedoksi se, että rannanvaihti kuvataan Masukonin puolesta, joten jos ette halua kuvata, niin silloin ei kannata lavalle. Tällä info pitää kertoa. Kyllä vain, mutta pidemmittä puhetta, eikä he aloiteta. Jos joku ei jo tiedä, FF-fighthan on vuoropohjaista näyttävä taistelua, jossa voidaan hyökätä monin eri keinoin, kuten vaikkapa perusiskulla. Lyönnein potkuin niin edelleen. Kyllä te tiedätte. Mutta koska FF-fight on vuoropohjainen ja näyttäväpohjainen taistelu, käytetään sitä mielikuvitusta, koska se on se. Tärkein osa tässä. Mutta aina ei tarvitse taistella omiin avuin. Aina voi käyttää summonia. Summon! Kaikki summonoitavat ovat sitten omalla vastuulla. Ja tietenkään tämä ei ole ainoa tapa voittaa tai vähentää osumapisteitä vastustajalta. On myös kaikki rajat ylittävä limit break. Rajoitettakoon sen verran, että vastustajan ei tietenkään saa osua oikeasti, ja limit breakia voi tosiaan käyttää vain, kun 300 osumapisteestä on jäljellä enää yksi. Niin brutaalia menoa, että hiukset kyllä päästi. Ja musiikki. Mä oikeesti suorastaan haluaisin katsella, mutta kai tämä sitten leikkimielisesti. Joo, anna mennä. Kovasti. Mutta sattuu! Oikeesti! Tappelu. Leikkoa! Ei tosissaan. Tappelu! Okei! Okay.
Tiedätkö, että tota ei saa tehdä? Se ei tykkää kuitenkin käsittelystä. Ei, tää ei voi jatkua enää. Sä päin pelotan johtajaa.
ystävyydestä! Ystävyydestä! Taista! Ei. Sinne menee.
Sans, mitä sä teet? Mun ketsuppi. Sans! Tuo on ällöttävää! Maistuu se hyvältä lattialtakin. Sä oot kuvottava! Mut Babs, niin? Tiedätkö mitä ihminen sanoi luorannolle kuussa? No, mitä sano? Mitä kuuluu? Ei muu jalkaviksejä! Miksei mahtavalla papuruksella muuten ole taustamusiikkia? Noniin, kiitos! Ehkä oli nukkumaan. Sans! Sä! Häpeä, sä saat meidän lemmikkikivekin häpeämään! Se itkee! Sun takia! Siinä se itkee sammalkyyneliä! Oh, Babs, toi sattuu. No, ois mullakin tässä sulle pikkunen lahja. 2 kuukauden likaiset sukat sukkamekussa. Isäks, mitä ne sukat? No, etkö tunne jo hajun tulevan kohti sinua? Joo. Mitä? Etkö pitänyt lahjasta? Niin mähän nostin ne lattialta niin kuin sä aina pyytät. No ne on taas lattialla, Sans. No, lemmikkikivi istuu niiden päällä. Sinä pakotat minut tähän. Summon Ravioli Junior! Eläni. Kippuun! Mahtava papurus on voi. Sans? Sans? Ei herra Jumala aikaa sulla oikeesti. Sans! Ehdin nukkua pienet päiväunet. Mitä? Ootko mä vihanen sulle? Ori! Mitäskö nyt tehdään? Missä on se tunnari? Saanko mä laittaa uudestaan nukkuun? Saaks! Saasko täällä metelöidä? On sinä ei. Meillä on ollut hyvin hämmentäviä paitteja tänään. Hei, siinä on muuten ketsuppi. Varoitte taulussa sitä. Siinä on myös sassin kuolla. Ihan myöhäistä. Voi sitä vielä syödä. Ei sotketa meidän lavaa. Ei. Mutta huutoja sanssille. Mistä sä vähän yhdellä häntä vielä on? Huutoja. Kiitos, Sans. Et sä saa huutaa. Mä en pitäisi. Ystäväpäivällä älyllistä ja niinku kummaklubilla. Sehän oli taistelu. Et niin. Sä nähnyt. Tuu, Sans, mennään syömään ketsuppespakettia. Okei. Kumpikaan ei voittaa. Hei. Annetaan jotain aplodit, jos se tuo eteenpäin. Oi vitsi keksiäkin. Ei kyllä ole pullia. Eikö kyllä kahvia. Ei ole nyt niitä enää keksiä. Tuokaa joku Tommille peittoja kyyhyn, että voi nukkua. En mä halua nukkua. Nukkuminen on tylsä. Ja hukkaa. Kiuttaa. Mikä mä lähetin? Sinä.
on se ihan terää varma tästä nyt? No, sä vahit niin perään. Mulla on hommia hoitettava. Hei, puhelin sut. Moi äiti. Röhkille. Nytkö? No joo, miksei. Ota ihan hetki. No niin, lopettakaa sitten. Siivotkaa tämän taukotilaa helvettiin tästä. Laita röhkille. Hopi! Nyt te saatte nähdä, miksi minun nimeni on Mahtava Papyrus. Ei saas vielä. Mä en oo kovin hyvä tuossa hyökkäyshommissa. Mä oon vasta jotain 11. Mut mä voin tehdä näin. Lapsia, niin ne päätyy ystävystymään munkaan. Näin saadaan ystäviä. Joo, mäkin voin kutsua mun ystävää pölypallon ja nukaan tänne. Sieltä hän ne tuleekin. Jääkääpä antamassa pikkukusut niille. Noi. Hyvää pojan. Heippa. Allergiaa.
Voisi olla auttaa. Yeah.
Sats, sinä! Kyllä, minä! Mistä mä oon? Oliko tää F-Fightin yleinen tarkoitus vai jotain? Tehdä ystäviä? Ne, jotka haluaa pitää F-Fightin alkuperäisen tappelun hengen, niin tulkaa lavalle näyttää se! Jee! Pakko sinne ometa. Go! Neku! Nouse ylös! Sinunhan piti olla vielä seuraava All Night! Hei, tuossa on yksi. Se on se uusi. Tähän väliin halutaankin mainita, että meidän tiimiin on liittynyt tässä vähän ajan sisällä 2 uutta ninjaa. Saako teidät uudet ninjat tänne? Tulkaa esittämään itsenne. Joten tulevaisuudessa tulette näkemään niitä. Musta tuntuu, että nämä on jo niin kuin ninja vitonen ja ninja kutonen. Se on jo kutonia 7. Mä en tiedä, muuta kuin näitä. Ei, mä käyn. Mä vaan tuon niitä. Mä pitää oikeastaan alkaa numeroimaan nää meidän ninjat. Tää on semmonen hieno appu. Vai meneekö se orjuuden puolelle? Siinä mennään. Kyllä ne tiedä sitä käymään. Siinä mennään. Mitä hän tekee? Onks tää jotain riitaa? Tässä on syy, miksi mä käskin sun vahtia niitä. Mä olin edelleen röökillä. Mutta sä voin ottaa ne mukaan. Ne oli mukana. Mistä luulet, että ne saa idea kiusata toisen? Mä en tietysti. Hei, koittakaa sitten, hei, ihan oikeesti. Jätkät. Ne ei vissiin oikein hyväksy tätä meidän uutta tulokasta. Ei, musta tuntuu, että kai te nyt tiedätte. Hei, ihan oikeesti. Ei meillä tällä tavalla. Mä oon sun pomos. Kaikki tiedät, että meillä hoidetaan homma asiallisesti vetämällä turpaa. F-Fightissa! Nimenomaan! No niin! No niin! Tuolta tapella, niin anta mennä! Antti mennä! 3-1, tää on uutta! Mitä reilu? No, me nähdään uuden linjan voimat!
Joo, ei, mä täällä matsukurissa röö. Ei, mä kerran mä röökenä. Joo, mutta mulla kohta pitää kysyä. Kai joku yleensä kohta, onko päällä aika hiljaa? No tulee, tulee. Terveisiä yleisöstä. Joo, mun äiti tulee käymään tässä nopeasti röökenä, mutta mun pitää kysyä sitä uudestaan, niin tästä on taas meille uhka. Ei sitä näe, missä on se tullut. Kiusaamista. Ja sieltähän se tuleekin. Moi äiti. Mä olen ollut aivan liian kauan tuossa odottamassa sua tuossa. Vähän soitin sulle. Tommi. Mun nimi on Erkki Sepä. Älä kerro mun oikeata nimeä kaikille, herra jumala. Ollaan nyt ihan todellisia. No sii. Ja meidän nimi otettiin vähän turpaa. Siitä mun pitikin kysyä. Onko se uusi linja, voisiko se olla uhka? Mitä mieltä olisi, kun saatiin viisas äiti? Kiitos. En kyllä mene sanomaan tuon yhtään mitään. Onko säkin vähän muspelmilla? Tän! Ei ihan niin kuin sä olisit saanut turvassa. Ei tää mun verta ole, mikä mun tässä on. Joo. Tai sitten se on sun rumaan johdossa. Joo. Äiti. Niin? Mulla olisi vähän kerrottavaa. Sattumasi mulla on ehkä vähän hieman pienoinen kuulovailla. Niin, että mulla on sulle jotain kerrottavaa. Niin? Mä katon poneja. Niin minkälaista ponia sä oikein katot? My Little Pony, Friendship is Magic. Poika. Ei lähdetä niihin nuoriin. Ei. Tuli kyllä nuoria suhumaan, mutta... En mä kyllä nyt sitä tarkoittaa. Tarkoittaako tää, että sä oot niinku nyt ikuisesti suuttunut mulle? Ja ollut pistä musta aivot pellolle. Sitä voidaan katsoa joskus. Psst, kai sä tajut, et meidän pitäisi tapella tässä niinku F-fightiin. Ai vai. Mä yritän provosoida sua tälle huomaamattomasti, ettei yleisö tajuu. Voi mä sitten pistää sun mikrofonin pois. Aika. Mä tarviin psst, linjojen
vahva. Kiitos ja nähdään ensi kerralla.